Ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä sitä taas istuskellaan Hymerissä. Mitäs tällä videolla? No, tässä pitäisi nyt ihmetellä. Mä lupasin tuossa viime videolla niin vähän Teltonika reititin. Mä laitan siihen etäkäytön ja kattelen vähän niitä nopeuksia ja puhun niistä enemmän vielä. Sitten mulla on tuossa lattialla Tanja tilas Kassillisen Temusta jotain pientä tavaraa tänne autoon, kun ollaan lähdössä reissuun. Sisustushömppää? No ei. Joo, ja sitten varmaan muutama sana tuosta reissusta, niin sellaista täällä autotallissa nyt taas kuvaillaan. Pitää valmistella tätä autoa siihen reissuun, ja itse asiassa varmaan kun tämä video tulee julki, varmaan ensi lauantai-aamuna, niin mehän juuri ollaan saavuttu sitten Kapellskäriin Ruotsiin, mutta puhutaan tuosta reissusta vähän myöhemmin. Ja varmaan tarkkasilmäisemmät katsojat on huomannut, niin mun pitkäaikainen, mitä mun pitänyt tehdä, mutta en ole tehnyt, niin tämä kanavan nimi on vaihtunut. Eli ei ole enää meikäläisen nimi siinä otsikossa, vaan sittenhän tämä on uusi nimi tällä kanavalla, tämä Reissun vierestä. Tekoälyä käytetty, eli ei ole pelkkää reissua, vaan tulee kaiken näköistä siitä, autotallivideo, asennusvideo, YMS. Eli näin se nimen muutos sitten, mitä mä oon pitkään tässä pohtinut ja oon pitänyt jo tehdäkin ajat sitten, niin nythän se sitten tuli tehtyä, kun oli aikaa. Mutta mennään katselemaan tätä Teltonikkaa. Joo, katsotaan tuosta, mä avasin nyt ton netin tästä näin, laitoin tuosta noin ja kirjauduin tonne Teltonikan purkkiin. Laitoin ton etäyhteydenkin päälle tässä näin, niin nyt pääsee sitten käyttämään sitä mistä päin maailmaa tahansa. Aina kun tuossa purkissa on virta, niin mä saan siihen yhteyden, ja jos siellä on nettiä. Voi vaikka katsoa GPS-sijainnin autosta tai tehdä hälytykset sen perusteella, että missä auto on, niin näkee ihan niin kuin kartalta pystyy jakamaan vaikka sijaintia sitten helpommin. Mutta onhan tässä ominaisuuksia niin paljon, että en mä nyt varmaan ehkä kaikkia tule käyttää, mutta ne mitkä nyt tosiaan mulle oli niitä pointteja tässä näin miksi. Eli 2 SIM-korttipaikkaa, laadukas tuote, hyväksi niin kuin havaittu noissa, ja sitten toi ulkoantennin saa kiinni, etäkäyttömahdollisuuskin plussaa. Näin. Ja tällaiselle niin kuin tavalliselle pulliaiselle käyttäjälle varmaan se ei nämä luvut täältä kerro. Katsotaan tuosta noin. Sehän riittää tavalliselle pulliaiselle, että netti toimii mahdollisimman hyvin, yhteydet on vakaat ja ei ole sellaista pätkimistä edestakaisin. Ja oli sitten niiden tolppien määrä mikä vaan. Nyt ollaan täällä peltikuoren sisällä tallissa. Täällä ei olisi GPS-yhteyttä, niin saati sitten, kun ollaan puskassa, niin ulkona niin toimii paremmin, niin kyllähän se pääasia on se vakaa yhteys, jos tekee etätöitä, videoita, mitä nyt sitten kukakin haluaa ja tekee. Jos nyt on sellaista normaali viestien lähettelyä ainoastaan, niin ehkä siihen ei näijäreitä laitteita tarvi. Mutta täällä pystyy mennä katsoa tuosta nyt vielä. Täällä on Connection, pystyy ykköset, kakkoset valkkaa ne SIM-kortit tosiaan, eli ulkomailla hyvä juttu, tai jopa Suomessa, eli onhan paikkoja, missä saattaa toisen operaattorin SIM-kortilla toimia paremmin netti kuin toisen operaattorin, niin voi vaikka, jos on todella tärkeää, että pääsee joka paikasta nettiin, niin sitten voi olla 2 eri operaattorin SIM-kortit yhtä aikaa tuolla koneessa reitittimessä, ja sitten se valkkaa yhteydet aina sen mukaan, kummalla on parempi se. Joo, mutta täältähän mua valistettiin tosiaan siinä, että tavallaan ne netin speed-testit ei välttämättä kerro koko totuutta, vaan täältä sitten pääsee katsomaan, että mikä on yhteysnopeus ja onko good vai excellent vai no signal, mutta nyt on good. Goodia on
Joo. Ja tämä kuulemma on sitten, tuo on niinkö se sama, mikä kännykän yläkulmassa kertoo se yhteyden laadun, että paljon on sitten. Ja sitten samalla lailla nyt tosiaan täältä remote managementin kautta niin pääsee sitten ihan käyttämään samalla lailla tätä, vaikka sitten ei tarvitse tuosta VPN-yhteyksiä ulkomailla tai haluaa muuten vaan niitä tai jakaa nettiä tai mitä nyt ikinä halukaan sitten alkaa rakentaa tähän näin. Mutta tosiaan ominaisuuksia tuossa on, kun pienessä kylässä pitää nyt vielä tutustua tarkemmin noihin ja mullekin luvattiin vielä pieni Teamsi tässä pitää sitten tästä käyttökoulutus, jotta saa irti kaikki tästä, mitä itse haluaa sitten ja mitä käyttää. Mutta keypointit pääasiat siis vakaa netti, hyvä antenni, varma yhteys, 2 eri SIM-korttia, etäkäyttömahdollisuus. Niin siinä on jo mulle sitten ihan riittävästi ominaisuuksia. Mua ei oikeastaan. Ja varmaan suurinta osaa käyttäjiä, jos tekee, mitä nyt sitten jokainen tekee, etätöitä, videoita, lataa, pelaa, yms, niin tärkein tekijä on se, kuinka vakaa ja kuinka hyvä se nettinopeus on. Muulla ei ole käytännössä varmasti sitten suurimmalle osalle käyttäjistä niinkään väliä. Toki tietoturva ja turvallisuus, ne on ne ykkösjutut, palomuurit. Alright, mutta ehkä se tästä netistä, jos kattelitte sen meidän edellisen videon, missä oltiin siellä itärajalla, niin tosiaan siellähän tämä näytti jo sitten kyntensä ja ilman ulkoista antennia, ilman nettiboksia, niin käytännössä yhteydet ei olisi toiminut millään lailla, mutta kun oli tämä viritys sitten, niin käytännössä oli todella hyvä netti sitten, että näin se tuolla ainakin puskaparkeissa ja muissa sitten kyllä niin kannatti investoida. Ja nyt tosiaan kun ollaan reissun päällä ja lähdetään tuonne ulkomaille, niin sitten Euroopassa, Englannissa, Skotlannissa, niin ei muuta kuin paikallista SIM-korttia sisään ja yhteydet pelaa varmasti. Siellä nyt sitten tulee tällä reissulla sitten enempi käyttökokemusta. Joo, mutta laittele kysymyksiä, jos haluat tästä jotain tietää. En ole mikään pro, mutta jotain näistä kuitenkin tiedän. Joo, mutta pitäisikö mennä Temu-hankintoihin? Katsotaan, mitä se Tanja on tilannut sieltä, niin lopetetaan puhuminen näistä nettihommista. Joo, mutta pistetään tosiaan toi läppärin luukku kiinni ja sitten mennään ton kassin kimppuun. Dodi, katsotaan tonne kassiin, mitä sieltä löytyy. Siellähän ei ole työkaluja tällä kertaa eikä mitään elektroniikkaa, vaan siellähän on sisustustarvikkeita. Ja älkää nyt vielä painako stop-nappia, kattokaa nyt loppuun asti. Pitää se välillä tällaisiakin kuvata. Täällähän on pyyhkeitä. Eikö tää oli? Ei tää ole pyyhe. Tämähän oli ne mikro. Eikö tää oli se? No katsotaan, että Tanja esitteli. Tyynyliinan päällisiä. Mikropyyhkeet, isot mikropyyhkeet, koska ne kuivuu nopeammin. Pyyhkeet. Niin tää oli päiväpeite. Tanjahan esitteli, tämähän on päiväpeite. Nyt rupesi kiinnostamaan. Sitten nämä oli kyllä hyvät. Me tilattiin tällaiset verkot, oli tarkoitus noiden koirien tarvikkeita ja muita, niin joo, on aika pienet, mutta ehkä näille nyt jotain käyttöä keksii. Kämper ovimatto. Ja sitten kenkäpussi teline. Laitetaan se tuohon, kun täällä on kengät. Mulla on yksi muukin juttu noihin kenkiin, niin kun ne kengät pyörii tässä lattialla, niin katsotaan noin. Mennään katsoa tuonne taakse, mitä nyt on omistettu ja sisustettu tätä näin. Niin ei pelko, ei ole muuttumassa sisustuskanavaksi, mutta hyvin on Tanja osannut tilata. Eli tässä oli nämä isot
pyyhkeet, niin ei sitten takapylly vilahtele kuvissa, mutta meillä oli aikaisemmin ne mustasaan päiväpeitet tuolla vähän suojana, niin nyt on mukavasti tulee valoa ja väriä, motorhome ja tuollainen Klein-pussi tossa ja on hienot tyynyliinat, niin on hienot tyynyliinat, niin ei muuta kuin 10 pistettä Tanjalle. Hyvä tilaus Temusta, onnistu. Joo, mutta katsotaan siinä olisi tuo kenkäteline tai mitä nyt siellä on nyt koirahihnat ja muut tossa, ettei ne pyöri lattialla. Toi onnistui hyvin ja senhän saa pois siitä. Niskatue ja muuta, ei mitään. Nämä nyt oli pikkasen pienet, ei noilla tee oikeastaan. En liimaa nyt mihinkään, katsotaan missä nuo on. Ja sitten ehkä tärkein, niin sisääntulo. Kynnysmatto uusi. Sopii hyvin uusi kynnysmatto. Siinä on mukava karhua sitten sijamailla. Joo. Katsotaan tuossa itse asiassa noille nyt ei ehkä käyttöä ole, mutta mullahan on tässä samaa suunnittelu menossa. Tai no suunnittelu. Pitäisi vähän ehkä katsoa, missä me tuolla Skotlannissa sitten pyöritään. Mehän tullaan siis tänne ihan alas, kun tullaan tuosta Alankomaista Hollannista. Yli laivalla me ollaan niin maanantai-aamuna, oliko nyt 1.7. sitten suunnilleen tässä. Sitten on 6 tunnin ajomatka, niin oltaisiin Edinburghissa, mutta ei me nyt sinne suoraan ajeta tosta jotenkin. Ja sitten tarkoitushan on pyöriä täällä Skotlannissa toi aika. Eli tuossa oli tuo kartta, tämä kamerakin nyt vähän heijastaa tuohon, mihin me tullaan tonne. Ipswichin alle tullaan laivalla. Sitten, eikö mihin se oli? Niin no joo, Ipswichit on tossa. Niin siihen tullaan tuosta Amsterdamista laivalla ja lähdetään ajaa tonne ylöspäin sitten. Ja tosiaan siinä sitten toi heijastaa nyt kyllä vähän toi valo tosta katosta, mutta tuonne Navigator Scotland. Joo, pitää vähän nyt katsoa noita karttoja tossa noin, että eihän me oikeastaan hirveästi, no mitään majapaikkoja, mitään ei ole varattu, ei ole vielä katsottu yhtään mitään niitä. Mutta kyllä mä nyt vähän reittiä katon, no se 50 tie ainakin ajetaan ja merenrantaa. Merenrantoja pitkiä noissa vanhoissa ihmetyksissä. Tai katsotaan nyt sitten, on mulla tuossa noita kohteita missä käy, ettei mene nyt ihan niin kutsutusti turaamiseksi ja etsimiseksi, mutta ei mitään yöpaikkoja olla kyllä varattu etukäteen. Mennään vähän fiilikseen säitteen ja muun mukaan. Meillä on kuitenkin se 3 viikkoa aikaa tuolla pyöriskellä ja jonkinnäköistä videokin sieltä tulee. En tiedä, ei varmasti tule joka päivä video, mutta ehkä mä nyt aloitan sieltä jo matkan varrelta lähetteleen näitä videoita. Ja tosiaan kun tää video nyt tulee lauantai-aamuna ulos, niin mehän olemme jo toivon mukaan päässeet tuosta Naantali-Kapersään laivasta ulos ja Kapelsääristä eteenpäin, ettei käy niin kuin viimeksi kun mentiin sillä laivalla, että auto herjas valoa sitten siinä eikä päästykään Kapelsääriä käytännössä pidemmälle, mutta tosiaan tarkoitus sille, että kun perjantai-iltana Naantalista lähdetään, niin maanantai-aamuna ollaan sitten Englannin saarella, eli silleen, että Naantali Kapelsäär laivalla yö, siitä ajetaan Kapelsääristä Malmöhön se lauantaipäivä, siitä sitten taas hypätään laivaan, mennään Travemündeen yö, siitä taas silloin ollaan sunnuntai-aamuna Travemündessä ja siitä ajetaan sitten kohti Amsterdamia, siitä Amsterdamin alapuolelta lähtee sitten sen sunnuntain kun ajaa siihen, sunnuntai-iltana lähtee Potski siitä ja Harvikissa ollaan sitten maanantai-aamuna. Eli ihan tiukka rupeama siinä 3 yötä laivassa, 2 ajopäivää ja sitten pitäisi olla perillä. Tällainen sisustusvideo. Tällä kertaa pitää tässä vielä vähän tätä autoa
autoa sitten alkaa pakkailee tavaroita kyytiin, mitä nyt tarviikaan sitten kuitenkin kuukauden reissulle. Ja me palataan varmaan näihin videoihin sitten tien päältä kun ollaan ajelemassa ensin, tai pitää alkaa tässä tosiaan pakkailee ja seuraava video onkin sitten varmasti jo niinkö Suomen rajojen ulkopuolelta tai ainakin Naantalin satamasta. Tai ainakin kun käydään koirat rokottaa. Nekin pitää muistaa ennen sitten matkalle lähtö on jo varattu aika. Mutta ei muuta. Kiitos kun katselit tämän videon. Kiitos kommenteista ja muista, että kanavan nimihän on nykyään vaihtunut. Se on Reissun vierestä. Ja ei muuta kuin se on seuraavaan videoon. Morjens!